Tänään tehdään maailman parhaat munat. Let's go. Koko homma alkaa siitä, laitetaan hella päälle, sitten ihan pieni ladaus oliiviöljyä, otetaan munat. Kun meillä on munat pannulla, niin sekoitetaan toi keltainen ja valkoinen keskenään. Tämähän voi käyttää ihan kunnolla aikaa. Mitä paremmin se on sekaisin, sen parempaa tästä tulee. Sitten kun nämä munat on sekaisin, niin sitten tulee tärkein vaihe, eli sellainen jatkuva sekoittelu. Sitten tässä lopussa niin kaikista tärkeintä on se, että lopettaa tarpeeksi aikaisin, koska se kypsyy kuitenkin tuossa kuumalla pannulla vielä hetken, niin se voi jättää silleen suht vetiseksi. Sitten mä tykkään ottaa tuohon pari ruikkaria, ei muuta kuin kananmunat siihen päälle. Ja tietysti mausteita oman maan mukaan. Ja tää on semmonen setti, minkä mä syön joka aamu, niin tää on tosi helppo träkkää. Mä otan tästä vaan sauralla kuvan, se analysoi sen, ja koska mä oon syönyt tätä aikaisempina aamuina, niin mä oon opettanut sille, että tässä on 4 kananmunaa, tää on tätä ruisleipää, tota juustoa mä käytän, ja tossa on pieni nokare oivariin, niin träkkäyksetkin menee ihan nappiin. Suosittelen testaamaan, on ilmanen, toimii.